onnettomuuksien ajassa, jossa onnettomuuksia ei tapahdu. Mä olen aina rakastanut sua. Kello 4:48. Kun masennus tulee käymään, mä en halua kuolla. Mä en halua elää. Kun hän herää, hän kadehtii unetonta yötä, jonka käytin ajattelemiseen, ja sitä etten puhuessani soperra kuin lääkkeitä syönyt. Eikä mulla ole mitään sanottavaa sairaudestani, joka on muutenkin pelkkä tietoisuus siitä, ettei missään ole mitään järkeä, koska mä kuolen. Mun mielestäni se on petos. Toiset yksinkertaisesti tunnistavat tuskan. Tästä on tulossa mun arkipäivää. Aivan kaikki olivat siellä. Aivan jokainen. Ja kaikki tiesivät mun nimen, kun mä vilistin kuin koppakuoriainen pitkin heidän tuoliensa selkiä. Nyt mua pelottaa. Mä näen kaikenlaista. Mä kuulen kaikenlaista. Mä en tiedä, kuka mä olen. Kaikki, mitä mulla oli. Nielty. Piiletty. Hirtetty. Se on tehty. Olkaa hyvä ja avatkaa verhot.